Tervehdys! Se on nyt lokakuun puoliväli suunnilleen ja siinä on vene oottamassa. Pari yö saariseikkailu Päijänteelle alkaa tästä. Eli heitetään kamat veneeseen ja lähdetään liikkeelle. No niin, moottori pauhaa. Eli suuntana on Kaakkosaari. Siinä meinasin ensimmäisen yön olla ja kello nyt on jo kohta 4, että saa sillä lailla suoraan melkein ajella, että kerkee valossa aikaa vielä tuon leirin saa pystyyn. Otetaan Yamahasta tehot irti ja huikautetaan Kaakkosaari. Tämmönen paikka täällä. Katsotaan vähän ympärille. Kyllähän tosiaan niin on käynyt täällä kajakkiretkelläkin, mutta tulin nyt ekaksi yöksi tähän. Niin tässä on suojainen mehtäni. Tulipaikka on siinä. Ei ole tosi virallinen. Ja tuolla on tuo suojasa metsä. Viimeksi olin tuossa niemen kädessä yötä. Otetaan tavarat kantoon ja katsotaan teltalle paikka. Siinä voisi olla hyvä paikka, jos vaan sen verran maata on, että telttakiilot saa pysymään kiinni. Katsotaan. Siinä oli maata just sopivasti. Teltta kyllä siinä yön pysyy varmasti. Ainakin kun minä olen sillä sisällä, niin ei tuuli. Täytyy vielä vähän kiristellä naruja. Sitten vaan myrskynarut kiinni, myrskyliepeitä. Ne on hyvä olla tälleen saaressa. Se on vielä tää hurrikaanin jälkihöyryt on vähän niinku mikä tuolla Amerikassa sinne Floridaan iski. Niin ne vähän niinku nyt heijastuu tänne sitten. Niin joutaa varautua koviin tuuliin. Tähän kun tulin tätä leiripaikkaa kahtelemaan, niin huomasin tossa tommosen aarteen. Kanttarellejä hirveä kasa. Mä en mikään sieniasiantuntija oo, mutta sanoisin, että kanttarellejä. Vaan jos joku katsoja tietää, niin sanoppa. Kyllä kai nuo nyt ihan selviä kanttarellejä. Yöpaikka siinä valmiina, niin vois vaikka ruveta ruoan laittaa. Meinasin keitellä tossa makaronit ja siihen tonnikalat sekaan ja vähän maustetta, niin pitäisi olla ihan jees. Mä tossa kotona ennen lähtöä kerkesin vähän syömään. Ei tarvii nyt mitään isoa annosta syödä. Laitetaanpa ruuat tulille. Onpas iso sieni. Kato. Kämmentä isompi. Jännän näköinen. Mikä lie suomusieni. Noin. Makaronia ja tonnikalaa. Maistetaanpa. Heitin vähän Välimeren yrttiseusta sekaan. Niin ihan on hyvä. Sinne hulahti tonnikalaa makaronit. Nyt vois vaikka vähän käydä uistinta heittämässä. En tiedä. Ahvenet on varmaan syvällä. Mutta tossa on tommonen syvä ja matala reuna. Niin kokeilla siitä, jos siinä jotain olisi. Eihän se auta kuin kokeilla, ei sitä muuten tiedä.
Joo, eipä se kalaa tunnu olevan syönnillä. Satamaankin taitaa ruveta. Se mitään pannaan sadevarustetta päälle. Joo, ei. Jos sitä kävis vähän kävelemässä saaressa ja kahtelemassa maisemia. Eli huomenna Terhi lähtee tuonne suuntaan. Tuolla missä vähän niinku häviää jo horisontissa tuo näkyminen. Eli Muuratsalo on tätä. Muuratsalo on tuo saari mikä näkyy tuossa. Tätä reunaa Ristiselän suuntaan ja Sudensaareen sitten huomenna. Joo, tässä on hieno näköala kallio. Näkyy mukavasti järvelle. Ruska näköjään jo puissa hyvin on. On ihan lehet keltaisen. Joo, ei mitään. Siikaillaan maisemia ja lähdetään sitten takaisin leiriin päin. Siinä on semmonen ukon naama. Onpas. Ketään liet tehty pelottelemaan. Ilta alkaa jo hämärtymään. Aurinko laski tossa muutama minuutti sitten. Ja tässä maistelen iltaoluen ja kahtelen järvelle. Ja piakkoon jo sitten telttaa. Silleen, että jos hyvissä ajoin pääsis lähtemään, ei nyt 6 viittin lähteä, kun aurinko nousee vasta joskus. Mitenkä se edes nousee? 7.48 nousee aurinko. Eli jos siinä nousis hyvissä ajoin ja pakkaisi tavarat veneeseen ja sitten moottori käyntiin ja kohti Ristiselkää. Siinä varmaan veää uistinta sitten. Kahtelen vähän kartasta, että missä on semmosia sen näköisiä paikkoja, että vois kalaa olla. Syvänteen reunoja tai pintakareja tai muita. Mikäs siellä lentää? Mikä liian vesiliitto? Eikö se ihan joutse? En tiedä. Mutta siinä kaikki tältä illalta. Jatketaanhan reissua huomenissa. Öitä. Huomenta. Hyvinpäs tuli nukuttua. 11 tuntia. En kovin aikaisin päässyt ylös. Kello on vähän yli 10. Ja, ei mitään, aamupalan tekoon ja sitten vaan kohti Ristiselkää. Keli on aika hyvä. Ei oo kovaa tuuli. Aurinko paistaa. Sateesta ei näyttäisi olevan nyt uhka. Mutta pannaan aamupala tekeytymään ja lähdetään liikkeelle. Vähän on kostee teltta, mutta haitanneeko tuo mitään? Yöllä vähän sateeli. Täytyy laittaa heti kun saareen pääsee, niin teltta pystyy ja se siinä kuivahtaa vähän kun jättää kaikki luukut auki. Joo, tässä nyt on siis suuntana Sudensaari. Tavarat rinkkaan ja kamat veneeseen ja keula kohti Ristiselkää.
kyllähän tuo aika myräinen keli on tuolla selällä, mutta tämä Terhi on vakaa vene. Sitten me mennään vastatuuleen. Eli jos mulla moottori menee tajuttomaksi, niin ongelmaa ei oo. Eli minä voin lähteä silloin myötätuuleen, tulla tästä Säännössalon sillan ali, soutaa kotiin. Ei oo niinku, jos olisi myötätuuli, niin se tilanne olisi eri. Eli silloin mun pitäisi, mulla on tosi raskas palata, jos moottori sippaisi. Mutta jatketaan, ja jos keli käy liian hurjaksi, niin aina voi kääntyä takaisin. Ei tarvii ruveta miehuttaan todistelemaan. Reittejä en kovin hyvin tiedä, mutta sen tiedän, että tässä aika syvää on, että ei pitäisi. Tässä nyt vielä noita reittimerkkejä on, mutta tuosta en tiedä, miten tuolla sitten kauemmin. Kyllähän se melkoisesti hyppyyttää. Tuuli ei oo kovaa. Oisko 5 metriä sekunnissa ja puuskissa voi olla 8 metriä. Tässä on tosiaan niin pitkä tää selkä, että se pääsee tuuli puhaltamaan melkoisen kauan. Siellähän se Sudensaari jo vähän näkyy. Eli sinne mahdollisesti yöpaikka. Mä tosta kartasta katoin, niin vähän matkan päässä on Syvänteen keskellä semmonen pinta. Ei se nyt ihan pintaan tuu, oisko 2-3 metriä syvää sillä kohdalla. Ajattelin, että jos ajaa siihen lähelle ja sitten vaan vaappu kiinni ja veto. Katsotaan, oisko siinä mitään kalaa. Keli on kyllä semmonen, että vastatuuleen niin ei soutamalla ole mitään asiaa. Mutta jos ajaa vähän ohi ja sitten tulee myötätuuleen ja koittaa kiertää sen matalikon siitä. Joo, mutta eipä ole liikettäkään järvellä hirveästi. Yksi vene on tullut vastaan nyt ja siinä kaikki. Eli tuossa on matala kohta ja tuolla on toinen. Tuo nyt ei niin matala ole, mutta tuossa on 4 metriä metriä. 38 metristä madal. Eli siinä saattais vaikka olla joku kala. Tuommoisten Syvänteiden reunallahan ne, tai mitkä madaltuu äkkiä, niin voi olla kalaa paremmin. Joo, eli tässä nyt ollaan Ristisellä, näin nyt keskellä olla, mutta täällä jonkin matkaa. Ja tuossa vieressä on Mämminiemi ja Mämmisaari. Tuo Mämminiemihän on tosi hieno paikka. Täytyy joskus katsoa, jos siihen joko melois kajakilla tai ajais veneellä yöpymään. On tosi hieno paikka. Ja tässähän on Mämminiemestä vähän matkaa eteenpäin, niin on Rappukallio. Ja Rappukallion edustallahan on Suomen järvien niin syvin kohta. Melkein 100 metriä on syvää siinä. Oo. Katsotaanpas vähän matkaa vielä ja minä pistän sitten vaapu kiinni ja lähden vetämään tuosta ton matalikon päältä ja mennään sen toisen matalan kohan päältä sitten Sudensaareen. Nyt on moottori sammutettu ja tuommoinen rapala nyt vetoo. Mennään siitä matalan kohan yli ja katsotaan oisko siinä kalaa. Tossa toinenkin uistelija meni. Mä vähän niinku seuraan sen jälkiä. Katon vähän kartasta, että missä se on se matala kohta. Niin pistetäänpäs vetoa. Joo, aika hiljasta on täällä järvellä. Ei kulkijaa on paljon. Joo, tuo Mämminiemi tosiaan on tuossa vieressä. Täytyy joskus käydä siinä yöpymässä ja kuvaamassa. On hieno paikka. Se on ihan niinku, onko se nyt niinku leirintäalue tai joku retkeilykohe, mutta kuitenkin. Kajakillahan tähän olisi hieno tulla, jos ei kovaa keli olisi. Puikkaas järven toiselle puolelle ja tuolta rantaa seurata. Meloskeli rauhassa. Oo, vähän meinaa keikki. Ei se mitään. Täällä ollaan vähän niinku keskellä järven selkää. Joka puolella on vettä. Siitä matalan kohan päältä meni, mutta ei siinä tuntunut kukaan olevan uistimeen syövässä. Keli on aika kovaa soutajalle. Keikuttaa melkoisesti. Eihän tuo. Joo, tästä nyt vielä toisen matala yli ja
sitten Sudensaareen. Se tuolla takana jo vähän näkyykin. Liikutaanpa sinne suuntaan pikkuhiljaa. Lokit käy hyvin tuttavalliseksi tässä. Mulla nyt ei harmi kyllä niille oo kalaa antaa, kun en mä saanut itekään. Täytyy sit jos tulee jotain, niin perkeet heittää lokille. Tuossa selän takana Sudensaari näkyy. Mitä tästä on 200 metriä reilu. Niin mennäänpä sinne leirin pystytykseen, jos siellä ei muita ole. Jos siinä vaikka heittelisi sitten vähän uistinta siinä rannassa. Joo, siitä tuskin mitään tulee, mutta voi sitä aina yrittää. Nyt ei muuta kuin etsitään rantautumispaikkaa. Eiköhän se siinä yön pysy. Joku puu alle ja kiskoo kuiville. Olkoon siinä. Siinähän se on tämä yö. Telttapaikka. Laitetaan teltta pystyyn ja jos sit vaikka tekis pienet tulet ja paistais vähän makkaraa. Satamaan alako. Ei se mitään. Pannaan tulet tuohon ja paista vähän makkaraa. Nälkä meinaa jo. Teltta on tosiaan tuolla pystyssä jo ja makuupussi on levitettynä. Se vähän tämmöisellä keleillä kerää sitä kosteutta yöllä, niin saa ne kosteudet siitä pois. Kalaa ei tosiaan tullut. Ei nypyä. Ja mulla nyt on tossa, kun mulla ei mitään syväintä oo. Tää vielä sillä rapalalla aika pinnassa. Niin se voi olla, että pitäisi olla joku veturivaappu tai sinne vaan. Pannaan kiehi sillä alakuun. Kyllä se siitä. Maistetaanpas. Tämmöstä väkevä kotisinappi. No ei oo kyllä väkevää. Ihan jees. Kyllä vaan nuotiomakkara on hyvä. Siitä ei pääse mihinkään. Nyt on ruuat nautittu, niin ruuan perässä savut tuosta. Ihan on hyvä keli. Ei ole ainakaan liian kylmä. Tää on vähän liikaa tää lämpötakki jopa. Tossa veneellä kun ajeli, niin oli ihan paikallaan tuo lämpötakki. Mutta tässä kun touhuaa, niin meinaa vähän tulla lämpöinen. Katoppa, eipäs ollut munat patareissa. Semmonen raitapaita. Ihan hyvän kokoinen. Pannaan tohon kivelle oottamaan, josko tulis lisää. Tuommoiseen, mikä tää nyt on, supervipraksi. Musta keltaisella pisteellä. Kokeillaan tulisiko lisää. Eli yksi ahven, ei muuta. Ei se mitään, minä pistä ahvenen tosta sisälmykset pois ja ehkä fileiksi suolaan pistä halsteri. Halsteri on joku tuhonnut. Viimeksi kun oltiin Veikan kanssa, niin halsteri oli vielä ihan toiminnassa. Nyt on toinen puoli halsterista puuttunut. Täytyy joku keppitiritys keksiä. Paistellaan illalla ahventa sitten. Jes, jotain sentään. Keli vaan paranee, aurinko paistaa ja pilvet on vähän niinku kaikalla. Voi tulla kylmä yö. Mutta pannaan se ahve valmiiksi iltaa varten. Siinä on ahvenfileet sievästi. Saa nähdä pysyykö ne paistaessa siinä. Vähän on tommonen pielavetisen näköinen, mutta jospa ne pysyisi. Vähän käpristyy tuo tuore kala siinä lämmetessään, niin toivottavasti ei putoa irti. Todella nätisti aurinko tossa paistelee. Vissi sataisko tuolla järvellä, kun osa järvestä on tommonen utunen ja kirkas ja osa on ihan tumma. On kyllä. Kello on 5:20 ja kohta vois ruveta vaikka vähän ruokaa laittaa. Pistäis tulet ja paistelis ahvenia ja makkaraa vähän.
Pannaan vähän sinaappia päälle. Noin. On kuuma. Liveet on nytten pidetty ja loimuahventa maistele. Toisen jo söin tossa liveen aikana ja toisen syön nyt. On kyllä hyvä. Aika ohkaiseksi nämä fileet kävi, mutta hyvää makuusta kuitenkin. Mausteena on suolaa ja Välimeren yrttejä. Oikein hyvä. Täällä on melkoisen pimeäksi jo käynyt keli. Minä jään tulille istumaan. Jatketaan huomenna seikkailua. Huomenta. Yöhän meni mukavasti. Kylmähän se meinasi olla, mutta onneksi on tuo makuupussi sen verran yläkanttiin tuo lämpö, että pärjäs ihan mukavasti. Nyt ei muuta kuin aamupala tulille, grillijuustoa ja kahvia. Sitten vene pakataan ja lähdetään liikkeelle. Meinasin vielä uistinta vetää tonne kotiin asti. Katsotaan, jos siellä joku kala olisi syömillä. Siinä on grillijuusto paloina. Meinasin eilen ne paistaa, mutta kun siinä oli sitä makkaraa ja ahvenfilettä, niin eipä tullut sitten eilen syötyä. Syydään nytten pois. Joo, keli on kyllä ihan hieno. Aurinko paistaa, mutta kylmä tuntuu vähän olevan. Oikein väkevät kahvit. Ruisleipää ja grillijuustoa. No on kyllä. Vähän raskas aamupala, mutta haitanneeko tuo mitään? Grillijuusto oli iso yläpeukku. Tuli varmaan aika väkevät kahvit. Tuli, mutta oikein hyvät. Noin. Työnnän veneen vesille ja lähden kotia kohti. Nyt on myötätuuli, niin on hyvä vetää uistinta. Muuratsalo loppuun asti varmaan vetää uistinta. Jos ei sitten tuu, niin sitten ajelen vähän matkaa Säynätsaloon, käy joku kaisikko heittelee. Sitten kotiin. Mutta lähdetään liikkeelle. Kyllähän se tuuli vähän puhaltelee. Elikkäs ajattelin vielä yrittää tuommoisella rapalalla. Katsotaan, söisikö siihen kalaa. Sudensaari jääköön taa. Näkemiin vaan. Oli mukava taas käydä. Tälle vuodelle varmaan viimeinen kerta. Todennäköisesti. Keli on ihan nätti. Tommonen. Vähän utuun siellä on Sudensaari. Mutta mikäpäs tässä myötätuuleen mennessä. Ei tarvi rehkiä. Tässä ollaan kohta Muuratsalo eteläkäreissä, eli Susiluodon ohi mennään. Nyt on Ristiselältä tultu tänne suojaisemille vesille, niin kelataanpas vaappu ylös. Tässä on tämmönen kaislikko, niin kokeilen vähän heittää, että olisiko siinä mitään haukea. Tahi ahventa. Jos pistäis vaikka kirkkaan mepsin kiinni, tai tommosen kuparin värisen punaisella pisteellä, se tuntuu olevan täälläkin ihan soiva peli. Katsotaan, tulisiko heittämällä. Kalaa ei tullut heittämäänkään, ei se mitään. Nykästää moottori käyntiin ja vähän matkaa tonne päin yhden Kaislikkosaaren reunaan. Sen käy vielä kalastamassa. Siinähän se olisi Kailikkosaari. Käyn kokeilemassa, että onko siinä mitään kalaa syönnillä. On kyllä kalastuksen suhteen ollut melko hiljainen reissu. Tuossa ne on ne merimetsot. Tai oli. On siellä nyttenkin. Tuolla on tuo kari. En tiedä saanko zoomattua tulla
editointiohjelma. Jännä kyllä. Jännä, että ne tänne Päijänteellekin on tullut. Mutta mikäs niitten täällä ollessa? Kyllähän täällä kalaa on. Kokeillaanpas siitä kaillikosta. Jos minä olisin hauki, niin tahi ahveni, tuossahan minä olisin. Siinä. Eli semmonen saariseikkailu tällä kertaa. Se oli varmaan tämän vuoden viimeinen saarireissu ainakin veneellä. Että seuraavan kerran varmaan sitten, kunhan jäät on tullut. Ei mitään. Palataan seuraavassa videossa. Moro!